Tervetuloa Padelluolaan. No niin, tänään Erik Paljakka. Ja mä luulen, että tänään sulla taitaa olla keskimääräistä kivempi koulupäivä. Joo. Sä tulit Lahdesta, eikö? Joo. Ja meillä olisi tänään tarkoituksena vähän reenailla ja vähän haastatella. Hän on meidän varmasti Suomen tämmöisiä lupavimpia padeljunnuja. Mielestäni on hauska, mä voin antaa jotain, jos mulla tulee jotain vinkkejä. Ja tiiäks, tän ikäisenä kun aloittaa, niin siellä on vielä ihan mahdollisuuksia olla vaikka niin maailman huippu. Et se on mielestäni aika siistiä. On kyllä ihan hauskaa. Mikäs sulla on sä oot tennistä pelannut, kuinka vanha sä oot? 12. Sulla on sä oot tennistä pelannut? Joo. Joo. Nyt padeli ja sitten vähän intohimoisemmin. Joo, padel on kivempaa kuin tennis. Vieläkö sä vedät tennistä sitten? No ehkä välillä iskenkaan käydään vähän läiskin, mutta niin sitten hyvä. Tennis on kääntynyt semmoisen läiskimiseksi ja padel on nyt sit selkeästi se juttu. Joo. No, mitäs sulla tulee reenikertoa viikossa? 2-6 kertaa suurin piirtein. Välillä vähän vähemmän ja välillä vähän enemmän. Niin just, siinä on sitten pelejä ja vähän reeniä. Siinä joku reilu 10 tuntia varmaan. Joo, jotain semmoista. Nyt se on tosi hyvä. Nyt sä tulit täältä vielä hakemaan tuon Raimo fysiikkaohjelman. Niin nyt se on sitten 12-vuotiaana melkein ihan ammattimaista toimintaa. Mm. Sitä mitä aina sanotaan, ei saa liian aikaisin erikoistua. Mutta mä oon nähnyt sun Instagramia monipuolista urheilua. Joo. Käyt luistelee uimisena ja mitä vaan pallopelejä. Niin se on varmasti tosi hyvä. Sitä me aletaan tekemään reenaamaan. Mä aletaan nyt vähän reenaamaan. Saat. No just. Dineno. Kaivaa. Saat. Hyvä jalka. No just, vielä. Hyvä. Joo. Sulla tulee niinku eestaas liike. Ja tämmönen iso ehkä... Tämä on omien valmennettavien kanssa. Se volley, kun tulee tosta, niin sitä ei tarvi leikata. Siihen ei tarvi saada tosi jumalaista alakierrettävää. Se on enemmän semmoinen, että me laitetaan mailla väliin ja koitetaan pitää pallo matalana. Tämä on semmoinen, mä oon itse syyllistynyt aina painaa sitä alaspäin, vaan enemmänkin pikku liike eteenpäin. Kuka on sun lempipelaaja? Dinenno. On sen, on Dinenno, mä arvasin. Oikea kätin aaruutu, nöyrä työntekijä, ei mitään ylimääräistä. Se onhan huikeet katseltavaa. Näetkö sä, kun paljon mä joudun tekemään enemmän hommia täällä? Joo. Simppeli juttu. Just noin, lyhyt. Hyvä. Todella hyvä. 2 vielä. Jo tolla. Sä sait oikeesti vähän niinku etulyöntiaseman siinä. Joo. Sitä pitää paljon muistaa käyttää sit välissä. Tässä on tämmönen vielä pieni hieno säätö. Tää ei oo niin tarkkaan, mutta jos sä pelat yhden keskelle, noin. Joo. Mä juoksen tonne, niin sit se seuraava. Sä pelasitkin, mut sun kannattaa pelata se melkein totalasia kohde. Koska sit tulee siitä poispäin. Jos sit pelaa semmosen, kun sun tonne, niin sehän tulee sitä puolustajaa kohti. Et se on semmonen pieni. Just noin, lyhyt. Mun mielestä sekin on, että pystyy liikuttaa keskellä ja reunaan, niin sekin on tosi hyvä. No niin, siis kaikki mun mielestä volleyn tekniikka ylhäältä. Sieltä lähtee yläkerteen ja viboraat. Ja yksi parhaimpi, mitä sun meni tosi hyvin, niin sä pystyit säilyttää sen tason, että ihan jokainen pallo ei ole verkossa tai tuolla virhettä. Et se on se, mitä mun mielestä pitääkin reenaa. Ja nyt mulla tuli mieleen, että olisi tänään ehkä kiva, kiva antaa sulle jotain uutta tai jotain ehkä semmoista, mitä ei ole niin usein treenattu. Ja säkin nyt pelaat aaruutua. Ja mä et rystylobi. Itsellä se on ainakin semmoinen, kun aaruutuun menee silloin tällä, niin se on vähän semmoinen, mikä uupuu. Ja linjalobi noin niin kuin yleisestikin. Joo. Ja peruudus on melkein aina, siis käytännössä siellä on 100% aina oikea kätinen. Niin jos sä laitat sen hyvin sen linjalobin, sen vasemman olkapää yli, niin sieltä on tosi ärsyttävä tehdä oikeastaan mitään. Joo. Se on vaan sitten, valitsee sen hyvin sen lyönnin sitten. Niin. Okei, koitetaan se muutama. No niin, tehdään sitä nyt sillä lailla. Tuli vaikea asettaa kamera sillä lailla, että kaikki hyvin näkyisi. Mut mä pelaan tässä verkolla. Sä oot puolustamassa. Ja
Sit sä saat laittaa linjalobin, kun sun mielestä tulee hyvä pallo siihen. Ja nyt sä ajatusit, sä voit kaikessa rauhassa puolustaa. Ja kun sä saat hyvän pallo. Niin sitten hyvän palloon sä valitset sen lobin. Joo. Hyvä. Siellä oli jo lobbipaikka ensimmäisessä. Niin oli. Hyvä. Siitä just alakierteinen lobby. Tosi hyvä. Ai just. Oh. Risty. No just. Ai ai ai. Ei hätää, ei hätää. Yes. Se mikä itellä filosofia nyt tuohon puolustamiseen, mikä oli sitten siltä Maruendalta, joka tässä alkuvuodesta, kenen kanssa reenailin paljon, niin sä sanoit, että jos sä puolustaessa lyöt kaksi samanlaista lyöntiä peräkkäin, niin sit sun pitää jo tehdä jotain. Et ei missään nimessä kolmea samanlaista. Et siinä oli yksi pallo, että mä sain kolme kertaa kämmeneltä lyödä. Tuntuu, että sit oppii lyömään siihen. Joo. Et sitten mun mielestä on puolustamisessa, kun sä saat helpon lasipompu, niin sit sulla on vähän niinku se mahdollisuus tehdä jotain. Mm. Tai helppo pomppu tossa ennen viivaa, niin sitten voit siitä hyökätä tai laittaa lobby. Niin tehdään sama reeniä uudestaan. Saat laittaa lobia, saat laittaa tsikitaa, mut sun pitää pystyä vähän miksaa sitä peliä. Joo. Ja katsotaan. No nyt ollaan reenattu vähän linjalobiin ja sitten vähän muuten aktiivista palloa. Ja mun mielestä on niinku kaikki semmoset pohjat, että tulee hyvä jalkatyö ja niinku luontaiset liikkeet. Mun mielestä sulla on tosi niinku hyvännäköiset tekniikat. Et siitä vaan, mikä sulla on itsellä semmonen fiilis? Mikä pelissä on niinku hyvä osa-alue ja mistä tarvitsisi niinku parantaa? No, kulmapuolustuksessa tarvitsisi parantaa ja sitten volley on varmaan se vahvuus. No se oli kyllä tosi solidi, mutta kyllä tuo kulman puolustaminenkin mun mielestä tuli aika luontaisesti. Et se varmaan ehkä vierasi, että pääsikö hyökkää rystyltä? Niin. Pääsikö sä täältä kääntyä niin kuin näin? Teekö tätä? Jos no, pallo tulee tosta, niin hyökkää. No harvoin mä teen silleen. Niin. Ei harvoin pelissä tulee semmosia, missä niin, okay, se on silloin alkaa pelaa, niin silloin tulee, mutta muuten ei tule oikein. Joo. Ai ai hyvä. On pari lämpää vielä. Mä laitan täältä. Sä voit aina laittaa pallon jonnekin veiksi. Ah. Se vähän niinku meskanen, kahden käden risty sieltä. Joo. Aha. Okei, mennään seiskaan. Ai toki on. Sytyn isosti. 1-0. Oh. Hyvin oli maila siellä. Piku. Hyvä rankaisu. Mä sanoisin, että se yläkierre on ehkä korkeaseen pallon. Matalan pallon, jos sä laitat yläkierteen, niin siitä se alkaa. On vaikeeta, joo. Se on tosi vaikea. Mennään sama uudestaan. Hienoa. Siinä oli niinku oppikirja. Oh. Ei! Miksi mä liikkunut? Mä olin Sanio Gutierrez. Se oli Sanio kääntö sinne. Joo. Kiitos. Kiitti. Mielestäni hyvä reeni. Me jatketaan vielä, sanotaan kameralle. Heipat. Hei. Pelitilanteessa tossa, niin sieltä tulee hyvä se lyöntivarmuus. Pari kertaa sä nousit semmosiin lobeihin, missä olisi ollut vaan maltti. Et mun mielestä etenkin A-ruudussa toi rauta. Vaikka sinne saa niinku tommosen hiljaisen lyönnin tonne rautaan, mutta oikeakätisenä pelaajana,
sä välipääset jopa hyökkää siihen. Joo. Et sit, mut jos otat kaksi askelta eteenpäin, niin sit sä joudut taistelemaan sitä palloa edes takas. Et siinä on se joko tai räjähtävästi vastaa blokki tai sit tuo viivan takaa melkein. Näin mä sanoisin. Mun piti tosta, toi oli ihan mahtava toi kahden käden rysty tuolta lasin jälkeen. Joo. On meskanen tuota varmaan edelläkävijä tässä lyönnistä. Se on mun mielestä etenkin korkeaisen sitä näkee. Meskana vetää sitä esimerkiksi tosi hyvin matalaan palloon. Niin jos tuntuu, että se onnistuu, niin anna mennä vaan. Jos tuntuu, että tulee paljon virheitä, niin sit voi ehkä katsoa fiksumpaa lyönnin valintaa. Mutta valmentajan niinku roolissa mä en missään nimessä haluaisi rajoittaa sun niin luontaista tapaa liikkua. Tai sanoa, että ei padelisi näin tehdä tai että näin kuuluu tehdä, koska näin on aina tehty. Et ei mitään semmoista. Mun mielestä kaikille valmentajille terveisiä, että antakaa tuota, niinku, luontaiset kyvyt tulla esiin. Ja kuka se nyt tietää sitten, että maailmalla tulee vielä uusi trendi, että niin ne matkii meitä pian. Niin. Tai ehkä sua, mutta ei mua ei välttämättä. Hei, kiitos tuota katsojille. Heittäkää, jos teillä tulee ideoita, mitä haluatte tuota joskus nähdä ja mitä sisältöä voisi tehdä, niin ne on aina tervetulleet sisältöideat. Sut me nähdään varmaan pian tuolla Finispadeltourilla. Nyt C-sari haltuu ja sitten B ja sit nähdään. No niin, hei kiitos. Kiitti. Ramonos, kiitos teillekin. Noin.